huomenta. Viimeinen tultiin Visbyyhyn kolmen maissa lautalla ja nukuttiin muutama tunti tuossa lauttarannan vieressä parkkipaikalla ja vähän on tämmönen säikähtänyt olo, mutta ihan hyvät muutaman tunnin yöunet. Ja eilen ajeltiin Uppsalassa jonkun aikaa ja polkupyörille ja sieltä lähdettiin sitten puottamaan etelämmäksi. Mentiin Sigtunaan, käytiin siellä syömässä lounasta ja Nynäshamniin tultiin sitten Tukholman läpi ja muutama tunti siellä odoteltiin sitten laivaa ja ihan sujuvasti meni toi yritys, mutta vähän omituisen aikaan tietenkin oltiin täällä perillä, mutta nyt sitten etsitään aamupalapaikkaa ja aamukahvia ja vessakin kerittiin jo tyhjentää. Tuossa sataman vieressä oli oikein hyvä Kemsan tyhjennyspaikka. Katsotaan mitä Gotlandista löytyy. Tullaan lautalle. Sundissa jonkun verran janoa. Nyt hypätään lauttaan for öölle, jos voi suo. Hieno paikka löytyy tästä länsirannikolta täältä For Öltä, tämmönen raukkialue. Raukit on siis niitä semmosia kivipaaseja, mitkä tuolla jököttää tuolla rannalla. Täällä olisi hienoja paikkoja olla yötä myöskin, mutta ilmeisesti Ruotsissa luonnonsuojelualueella ei saa puskoparkkeilua harrastaa. Mutta hienoja paikkoja. So if you wanna take a ride and see what happens down the road, find yourself a pair of gloves and get yourself a warmer coat. Oh yes, we'll be doing fine. Just lose. Sen kyläkauppaan ostoksille. Ei ole niin pientä kylää, ettei Iikkaa löytyisi. Ei vissiin käy oikein kaupaksi nämä suuttimet.
aika iso reija ovat tehneet tänne. Ilmeisesti kalkkikivestä tehdään sementtiä sitten. Näin tehdään sementtiä. Ajatellaan tämmönen blowhole. Ja juuri opitun tiedon mukaan 75% Ruotsin sementistä tulee tästä montusta. Väliin kuukkailut. Tuo näläkä. Halloumasalattia ja meloniia. Semmosta kaikkea. Tää on Kuubiikkinin ulkoilman museo. Kalastajamuseo. On muuten jätkillä ollut aika jäsyä lauta. Tarvitko muutaman lauta, niin torppaa jo pystyssä. Ja siellä horisontissa on Stora Karsö ja Lilla Karsö. Aika korkeat rannat, aika hieno saari. Visbyn suurtori. Joku heppusoittajalla on skeba ihan tautisen epävirressä. Visbyn tuomiokirkko. Erikoiset tommoset puiset noi tornit. In over my head, trying to figure out, I was going through changes, where to begin, when a mountain moving revelation came marching in. I thought I was what I've been told. Tää on Sant Larsin kirkko. Taas Larsilla mennyt bisnekset vähän ketuille. Reformaatiossa on tämä hylätty. Ei voi kuin ihmetellä, että minkä takia tämmönen kirkko keskellä Visbyä, minkä takia tämä hylätään eikä korjata. Ja so, keli muuttui sekunnissa. Hirveä vesisade, mutta onneksi löytyi tämmönen sulki oleva kahvila ja paviljonkin teltta, joka on kiinni ainoastaan Jeesus-teipillä tuossa tolapassa, mutta God save us. The roller coaster crashed out, landed on cotton candy in your arms and survived. He olis Pyhän Katariinan kirkon rauniot. Rakentaminen alkanut 1250-luvulla. Koko 1300-luvun rakennettu ja ilmeisesti 1500-luvulla kesken kirkon menoin toi katto romahti sisään ja tämän kirkon tarina loppui siihen. Ei tullut koskaan valmiiksi.
Nyt ollaan Visbyn kasvitieteellisessä puutarhassa. Tosi hieno paikka on kyllä tämäkin. Keli on ihan uskomattoman arvaamaton. Välillä tulee rakkeita, välillä tulee ihan järkyttävä vesisade, mutta tosi hieno on tämäkin paikka. Kneippyyn kämpingillä. Koko päivä on ollut tosi tuulinen merellä. Vissiin ilmeisesti pahakin myrsky. Me lähdetään huomenna täältä sitten köpöttelemään takaisin tuonne mantereille, mutta vielä nautitaan tästä viimeisestä auringonlaskusta täällä. Päivä pörrytty ympäri Visbyytä. Nähty monenlaista ja monenlaista säätä myöskin. Ihan mukava pikku kaupunki. Tosi kaunis. Niin kuin monet paikat täälläkin.